Tänään videon parissa on White Cats ja me näytetään tänään miten piirretään pupu. Okei, ja me aloitetaan nyt piirtämällä sen korvat heti. Näytäs miltä ne näyttää. Tuossa on toinen. Tuossa, oota näyttää. Siinä on eka korva. Ja sitten me jatketaan nyt sitä päätä. Joo. Ai päätä? Me siis tehdään yksi korva. Tätä otsaa. Näin. Joo. Se meni niin. Oota, toi oli vaan yhdestä toisesta jutusta. Se ei kulunut tähän. Ja sitten tehdään se toinen korva. Se tehdään tällainen. Sen jälkeen laitetaan tonne kulmaan tai... Näytäpä vähän nyt sitä. Täältä. Ja sitten tehdään nämä korvan sisällykset. Että se näyttää vähän pupulta. Tästä oli vähän huono korva. Kummitetaan sitten vähän. Koska siitä tuli huono korva. Ja sitten tehdään siitä uusi korva. Niinku ihan tämmönen niinku normaali. Ja sitten tähän toiseen se sisään. Näin. Ja sitten voidaan jatkaa tää niinku koko pään ympärys. Oota, näytäpä sitä kuvaa vielä. Ota hetki. En oota. Tommoten. Tuolta. Ja sitten silmät. Ja se näyttää aika söpöltä. Tommonen. Ja sitten teet ympyrät. Ja sitten tänne kulmaan. Silmät? Niin, ja sitten teet kulmiin ympyrät. Ja sitten väritä se tausta. Ihan voi jollain värillä. Näin. Se näyttää söpöltä. Ja sitten teet tämmönen, mikä toi nenä? Tän on suu. Että pikku tommonen. No nyt se näyttää vähän ihmiseltä, mutta ei se haittaa. Ja sitten nyt me tehdään se, mikä toi vartalo, ekaksi vatsa. Tää on siis, ootas. Ja sitten tuolta vähän tuollainen meni joo. Joo, ja sitten tehdään toi tupsu tonne. Sitten tehdään tommoista, että siitä jatkuu sitten kädet, mutta me tehdään porkkana, mitä se syö sitten. Ja sitten me tehdään tämmöiset jalat, mitkä on tällainen. Voidaan värittää, että ne näkyy. Ja sitten piirretään se porkkana. Ja sitten voidaan tehdä ne loppuun siitä, ne kädet, mitä me ei ole vielä tehty. Noin. Ja näin sä piirrät pupun. Ei kun oota, tästä vielä puuttuu yksi. Ja siltä näyttää pupu. Sori, se nyt noi P:t näyttää vähän E:ltä, mutta siinä lukee pupu. Ja on sitten, siinä saitte tehtyä pupun. Ei kyllä näytetty yhtään tutoriaalia, vaan ainoalla oli käsi edessä, mutta kyllä se näytettiin vähän. Ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!